Tosiaan, mä oon Katriina Köli Kelan kantapalveluista ja toimin siellä lääketietokannan asiakkuusvastaavana. Ja oon nyt tänään tätä Kelainta esittelemässä. Eli tosiaan tässä esityksessä on nyt tarkoitus käydä yleisesti, että mistä tässä Kelaimessa on kyse, ja sitten käydä näitä laite- ja järjestelmävaatimuksia, ja sitten tätä rekisteröitymistä, eli miten tämän käyttäjäksi rekisteröidytään. Sitten käydään vähän näitä tukipalveluita, mitä Kela tähän tarjoaa, ja häiriöhallintaa. Ja sitten lopuksi tauon jälkeen esittelen vielä sitten sitä Kelaimen käyttöliittymää, ihan, että miten se toimii. Eli tosiaan tämä Kelain on Kelan toteuttama selainpohjainen reseptin kirjoitussovellus, eli tämmöinen niin sanottu nettireseptisovellus. Ja tämä on viime vuoden elokuussa sertifioitu. Ja tätä on tosiaan kehitetty yhteistyössä sosiaali- ja terveysministeriön, Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ja Lääkäriliiton kanssa. Ja tämä on alkuvaiheessa tarkoitettu niille lääkäreille ja hammaslääkäreille, joilla ei ole käytettävissään potilastietojärjestelmää tai reseptisovellusta. Ja Kelain löytyy osoitteesta kelain.fi. Ja mitä tällä Kelaimella sitten voi tehdä? Eli tällä voi hakea reseptikeskuksesta potilaan lääkemääräykset, voi kirjoittaa, korjata ja mitätöidä sähköisiä lääkemääräyksiä ja sitten myös uudistaa niitä. Ja lisäksi täällä palvelussa voi kuitata tehdyksi asiakkaalle annetun sähköisen lääkemääräyksen informoinnin. Sitten tästä maksullisuudesta, eli tosiaan tämä Kelaimen maksullisuusmaksut perustuvat sosiaali- ja terveysministeriön maksuasetukseen, joka määritetään vuosittain. Ja nyt tämän vuoden osalta niin maksut on niin, että itsenäisen ammattiharjoittajan osalta niin tämä Kelaimen käyttömaksu on 120 euroa kuukaudessa per käyttäjä. Ja sitten siihen tulee päälle tämä per reseptiä määritetty maksu, eli noin 30 senttiä. Ja yksityiskäytössä tänä vuonna Kelain on maksuton, eli siitä ei peritä mitään maksuja. Ja laskutusperusteena on kokonaiset käyttökuukaudet. No sitä, se on tosiaan se, en osaa siihen sanoa, että miten se maksuasetus tulee ensi vuonna olemaan sitten, että en osaa tuohon tarkemmin sanoa, että se sitten joskus loppuvuodesta varmaan sitten annetaan se uusi maksuasetus, missä se määritetään. Tänä vuonna se on kokonaan. Niin, yksityiskäytössä kyllä. Joo. Eli silloin, jos niin kuin määrää vapaa-ajallaan reseptejä tämmöisessä toiminnassa, mihin ei liity ansaintalogiikkaan, niin silloin se on maksuton. Tässä tekee mieli kysyä, että mikä voisi olla motiivi sitten, että se ei enää olisi maksuton. Halutaanko lisätä taas terveyspalvelujen käyttöä, että jos ei niin valitit lääkäritkään voi tehdä niitä muutamaa reseptiä vuodessa, mitä ne tekee, niin se on järjetöntähän se on, jos siihen tulee maksuton, se ei ole ansainta. Mutta monet asiathan menevät järjettömän suuntaan. Ja niin sanottu, että se on kyllä kanssa ammutaan omaan jalkaamme, jos emme voi sitten esimerkiksi minä olen töissä näissä valtion paikoissa, eikä mä voida potilaita, mutta jos pitää sitten jokainen risaus pikkuresepti lähteä hakemaan, niin kyllä sitten, jos terveydenhuolto me yksityistetään, niin saadaan taas palveluntarvetta niille yksityisille palveluntuottajille, että jos lääkärit niin voivat mennä hakemaan sitä kaikki reseptiä. No joo, tässä pieni maailmanosuus. Onko se ymmärrän, että oikein se on toi, jotain semmoinen harrastelijalle. Tänä vuonna se on maksuton, mutta sitten se tulee myöhemmin maksuton. Siis maksuja ei ole vahvistettu millekään muulle vuodelle kuin tälle vuodelle. Ei tiedetä. Joo. Eli siis asetus on annettu tämän vuoden maksujen osalta. Ensi vuoden maksuista ei ole vielä asetusta olemassa. Joo. Toivoa, että järki voittaa. Kyllä sitä tärkeintäkin lainsäädäntö tekee, että on lisätä siihen maksuun. Katsotaan, miten käy. Sitten kuten tuossa VRK-esityksessä tuli ilmi, niin tosiaan tähän sähköiseen allekirjoitukseen, mikä tässä tarvitaan niiden reseptien tekemiseen ja käyttäjän tunnistamiseen, käytetään tätä VRK-myöntämää terveydenhuollon ammattikorttia. Ja sitten sen lisäksi, jotta voi Kelainta käyttää, niin tarvitaan internetyhteys
tämä korttilukijaohjelmisto, mistä olikin jo puhetta, ja sitten tämä kortinlukija. Ja tosiaan kortinlukijaohjelmisto voi ladata sieltä VRK:n e-vertti-sivuilta. Voisiko kysyä vielä, tuo sähköinen allekirjoitus, niin onko tämä käytännössä vain sitä, että on se varmasti, että on se ammattikortti? Niin, joo, se tulee tuossa demossa itse asiassa esiin, eli kun laatii sähköisiä lääkemääräyksiä, korjaa niitä, mitätöi niitä tai uudistaa niitä, niin siinä vaiheessa, kun ne lähetetään reseptikeskukseen, niin ne allekirjoitetaan. Eli silloin semmoisella PIN2-tunnusluku syötetään. Ja, joo, kyllä. Joo. Eli siinä on tosiaan, tulee tunnistamispin ja sitten tulee se allekirjoituspin. Mitäs toi sähköpostiosoite, niin tuleeko se Kelainen mukaan sitten, että onko siinä joku paperi, missä lukee sitten toi, mistä se ladataan? Siis nämä on toi nettisivu, www.kanta.fi, sieltä löytyy näitä ohjeita. Okei, siis eli Kelainen kanssa ei tule mitään paperia, missä on tuo lataus? Ei, että se ne Ai, anteeksi, minkä laittaa? Mä meinaan tätä e-vertti, mulla esimerkiksi nyt ei ole mitään voittaa kynää, eikä enää voi siis ottaa kuvia, mutta tämä meinaan, että mistä mä tiedän tuon nettisivuoden, mistä mä etsin sen. Kaikki nämä materiaalit tulee tai on jo laitettu teille jakeluun, mutta niin kuin sanoin, niin voi vielä laittaa, että jos ei sieltä latauspalvelusta, se oli siinä kutsun yhteydessä semmoinen linkki, mistä löytyy. Ja tosiaan uskoisin, että tuossa kun Katriina näyttää demoa, niin siinä varmaan näkyy se osoite, mistä sinne itse kelaimeen sitten kirjaudutaan, niin katsotaan siinä vaiheessa uudelleen vielä. Mä siellä kysymys tuosta kortista, kun se on, että kuinka kauan se on voimassa, kun aika monilla on niin se, että se näyttää nyt sinun loppuva, ja sitten tulee esimerkiksi, että on mitään ilmoitusta, että niin, tässä olisi vielä kysymys tuosta kortista, että mun mielestä mulla on ollut se jo 2 vuotta ja kollegoille olisi ollut 2 vuotta, niin tulee ilmoitus, kun laittaa sen kortin sinne ja laittaa PIN-koodia, niin että se on vanha ja se pitäisi uusia, mutta siis tuleeko se nyt sitten aina automaattisesti se informaatio, ettei se yhtäkkiä mene niin kuin vanhaksi? Haluatko Marika vielä tarkentaa, mutta eikö ollut näin, että ammattilaisten kortti on 5 vuotta? Joo. Tuossa mun esityksessäni siinä oli vielä noi tarkemmat tiedot varmennekortista ja kortinlukijaohjelmistojen linkeistä myöskin, mutta 5 vuotta on ammattikortti voimassa ja kannattaa kyllä katsoa aina sitä vähän sitä päivämäärääkin siinä kortilla, että tietää sitten milloin se on menossa vanhaksi ja hyvissä ajoin tilata uusi kortti. Et se ei haittaa, vaikka sitten muutaman kuukauden on se vanha vielä voimassa, kun tilaa uuden. Sitten tietoturva ja tietosuojan osalta, niin täytyy varmistaa, että työasemalla on palomuuri ja virustorjuntaohjelmisto ja sitten käyttöjärjestelmä ja selain, että niiden päivitykset on pidetty ajan tasalla. Ja jos käytätte langatonta verkkoa, niin sen pitää olla sitten suojattu verkko. Ja kun Kelain-palvelun käytön lopettaa, niin kirjaudutaan ulos palvelusta. Se tulee tuossa demossa esiin ja sitten otetaan se ammattikortti pois kortin lukijasta. Ja tarpeettomasti ei kannata potilastietoja tallentaa työasemalle, esimerkiksi näitä potilasohjeita, mitä voi PDF-dokumentteina tulostaa, eikä sitten myöskään lähettää näitä potilastietoja sähköpostilla. Ja sitten, jotta kukaan muu ei sitä ammattikorttia pysty ottaa käyttöön, niin kannattaa se kortti ja ne tunnukset säilyttää erillään. Oliko tässä oli aikaisemmin jo kysymyksiä, niin kun on tutustunut nyt tähän huomattavan hienoon suunnitelmaan, niin miten on semmoinen, saako siitä tämä ilmanen, joka tekee ilmastyötä kiusaksi kaikille, niin saako jonkinlaista semmoista tilastoa ja tietoa siitä omasta osasta? Vuosittain, kuukausittain? Joku, nyt mä en ymmärtänyt ihan, joku, että joku palaute, siis niistä resepteistä, joita itse on kirjoittanut lukumääristä tai
tai miten nyt Kela katsoo, että tarvitsee tietoa eläkkeelle? Tuohon Kelan palveluun kuuluu sellainen käyttölokiosio, mihin jää lokitukset siitä, että miten on itse käyttänyt sitä Kelainta. Joo, me voidaan katsoa sitä tuossa demossa, että siellä on. Otetaanko vielä tästä käyttölogi. Yksi kysymys ja edetään sitten tuossa. Joo, mä ajattelin tuohon käyttöjärjestelmän päivitykseen, että mulla esimerkiksi on semmoinen ongelma, että kun mä ostin mun tietokoneen, siinä oli se Windows 2007, sitten se pakko syötti sen Windows 2010 ja siinä on se Edge ja sitten se oikeastaan niin kuin kun sen laittaa sen Javan päivityksen, niin se ei tee sitä loppuun, koska siinä on myös se Edge, vaikka mä käytän sitä Google Chromea ja mä oon siis käyttänyt sen niin kuin Gigantin tämmöisen tosi fiksulla tyypillä siellä PC-storissa ja näyttänyt tietokoneinsinööristä, on kaksi ihmistä yrittänyt, ne ei saa sitä niin kuin hoidettua, mutta mulla on myös SPSS-tutkimusohjelma niin kuin sillä koneella, että mun pitää nimenomaan sitä käyttää, niin osaatko tähän nyt sanoa sitten, että, toimiiko se niin kuin tämmöisellä osittain päivitetyllä Javalla ja Google Chromella vai toimiiko se Edgellä vai millä se toimii? Google Chromella toimii kyllä. Vaikka se Google Chrome, niin kuin se, että, kun se, että siihen on, se haluaa kumminkin sen Javan osittaisen päivityksen, mutta se ei mene loppuun, niin mitä se sen kanssa tekee? Nyt en osaa tuohon sanoa kyllä, mutta Google Chrome on kyllä tuettu selain. Okei. Joo, eli tosiaan sitten näistä tuetuista selaimista ja käyttöjärjestelmistä, eli mitä tämä ensinnäkin tarkoittaa tämä tuettuna oleminen, niin tarkoittaa sitä, että Kantapalvelut on testannut tämän kokoonpanon toimivaksi, ja sitten, että Kelan tekninen tuki toimii tukipisteenä ongelmatilanteessa. Eli toki sitten voi muutakin kokeilla käyttää, mutta että niitä ei ole Kelassa testattu, eikä sitten Kela anna niihin tukea. Eli tosiaan nämä tuetut selaimet on Internet Explorer, Firefox, Google Chrome ja Safari. Ja käyttöliittymät on sitten Windows 7, SPI tai siitä uudempi ja sitten tämä OS X, jos ei mitä. Käyttöliittymät, tai siis noin käyttöjärjestelmät. Ja mobiilikäytöllä tarkoitetaan sitä, että Kelainta käytetään mobiililla päätelaitteella, jossa on kortin lukija. Eli esimerkiksi just tämä Android-puhelin tai tabletti, johon on sitten liitetty kortinlukija. Ja sitten pitää olla käytössä tosiaan myös tämä kortinlukijaohjelmisto. Toistaiseksi mobiilikäyttö ei ole tuettu palvelun ominaisuus. Eli siinä just näyttöjen osalta, kun on erikokoisia ruutuja, niin siihen vaaditaan vielä kehitystä. Eli kyllä sitä tosiaan Androidin kanssa on käytetty, mutta Kela ei toistaiseksi sitä tue. Ja niin, joo. Nytten, niin. En osaa tuohon nyt sen tarkemmin sanoa, että niistä on sitä aina tiedotetaan, kun tulee joku uuden päivityksen myötä tulee tuki uudelleen, niin niistä sitten tiedotetaan tarkemmin. En osaa sanoa nyt, että onko sitä tulossa. Siis tarkoittaa sitä, että ei vaikuta maksuihin, vaan siis tarkoittaa sitä, että sitä ei ole testattu kattavasti Kelassa. Eli se, että miten, kun on erikokoisia näyttöjä, että miten se näyttö mukautuu siihen, tai se käyttöliittymä mukautuu siihen näytön kokoon. Ja sitten toinen on se, että Kelan tekninen tuki ei anna tukea. Eli jos te käytätte semmoista laitetta, niin Kelan tekninen tuki ei pysty neuvomaan siinä. Mutta ei siis tosiaan niiden osalta mitään erillistä maksua peritä. Ne tulee myöhemmin tässä, ne tukitiedot. Eli tosiaan www.kanta.fi-sivulta löytyy, kun menette tänne ammattilaisille välilehdelle ja sieltä Kelain, niin sieltä löytyy tarkempaa tietoa tästä Kelaimesta. Eli sieltä löytyy muun muassa nämä tekniset vaatimukset, mistä löytyy sitten nämä tuetut käyttöjärjestelmät ja selaimet. Ja sitten löytyy esimerkiksi käyttöönoton ohjeet. Eli täällä kannattaa käydä tutustumassa. Joo, kyllä. Joo.
Joo, joo, tietysti toki siis, mutta et siitä ei mitään tota erillistä maksua ei peritä. Joo. Joo, ja palvelun käyttäjistä, eli tosiaan ensimmäisessä vaiheessa niin tämä on tarkoitettu lääkäreille ja hammaslääkäreille yksityiskäyttöön ja itsenäisenä ammattiharjoittajana. Ja myöhemmin on tulossa tämmöinen organisaatioliittyminen, eli terveydenhuollon toimintayksikkö voisi, yksityinen terveydenhuollon toimintayksikkö voisi myös ottaa käyttöön. Jos toimii sekä itsenäisenä ammattiharjoittajana että käyttää tätä Kelanta yksityiskäytössä, niin silloin jokainen käyttäjän rooli vaatii oman rekisteröitymisensä palveluun. Eli tämä yksityiskäyttö tosiaan niin tarkoittaa sitä, että lääkärit ja hammaslääkärit, jotka eivät lääkemääräystä laatiessaan toimi terveydenhuollon palveluantajan palveluksessa tai itsenäisenä ammattiharjoittajana, että esimerkiksi just eläkkeellä olevat lääkärit, tai sitten lääkärit, jotka määrää lääkkeitä vapaa-ajalla, vaikka sukulaisilleen, tuttavilleen, niin että siihen ei liity ansaintalogiikkaan, niin se tarkoittaa tätä yksityiskäyttöä. Ja tähän silloin liitytään niin, että rekisteröidytään palvelun käyttäjäksi Kelaimessa. Ja ammattioikeudet tarkistetaan Valviran terhikkirekisteristä, eli Kelain palvelu käyttää näitä terhikkirekisterin tietoja. Ja sen vuoksi ennen rekisteröitymistä tulee varmistaa, että ne tiedot on siellä Valviran rekisterissä ajan tasalla. Eli omat tiedot voi tarkistaa täältä julkiterhikin kautta, eli tuossa löytyy tuo linkki sinne. Niin sieltä löytyy ohjeet ja sitten myös ne tiedot pääsee katsomaan sieltä. Niin Kelaimessa tosiaan, siis Kelaimella voi laatia sähköisiä reseptejä, mutta Kelaimessa ei ole tätä arkisto-ominaisuutta, että sinne jäisi potilastiedon. Eli sitten täytyisi toisin sanoen pitää paperilla sit sitä arkistoa tai jollain muulla tavalla, mikä sitten on se oma tapa, mutta tähän ei tosiaan sisälly. Joo, tuossa käydään hyvin nyt ei varmaan tuonne etäyhteyksien päähän kuulu, mutta tämä on toki oikein tärkeä keskustelu ja voidaan jatkaa tästä ja kannattaa ihan tulla sinne meidän arkistokoulutukseenkin sit erikseen, niin käydään siellä vähän eri näkökulmasta näitä muita potilastietojen kirjaamisasioita, mutta käydään tässä, mennään kuitenkin eteenpäin, että ehditään sitten käydä tätä Kelain asiaa ja siinä varmaan tulee Katriinan esit tuossa demossa sitten näitä palkkiomahdollisuus ja tämmöisiä asioita vielä tarkemmin, että tuo, mitä tuossa keskustelitte äsken, niin toki on semmoinen, mitä kysytään paljon, että miten lääkäri voi sen palkkionsa sinne merkata, mutta palataan tähän. Joo, eli sitten seuraavaksi tästä rekisteröitymisestä. Eli tosiaan ensin on tämä valmistautumisvaihe, että hankitaan nämä varmennekortit, kortinlukijat, kortinlukijaohjelmistot, nettiyhteydet, kouluttaudutaan ja käydään läpi nämä sähköisen lääkemääräyksen toimintamallit. Ja sitten seuraavaksi voidaankin rekisteröityä sinne Kelaimeen. Eli se tapahtuu sitten siellä www.kelain.fi. Ja sitten voi suoraan aloittaa Kelaimen käytön. Eli se on hyvin niin kuin suoraviivainen ja nopea tämä vaihe. Eli tosiaan www.kelain.fi on tämä osoite, mihin mennään. Ja kun sinne menee ensimmäistä kertaa, niin sieltä aukeaa sitten suoraan tämä rekisteröitymissivu. Ja jos on semmoinen käyttäjä, että on sekä itsenäinen ammattiharjoittaja, että sitten käyttää yksityiskäytössä, niin sitten valitaan se, että kumpana halutaan rekisteröityä. Ja tässä on nyt nämä tiedot, että mitä se ohjelma kysyy. Ja täällä nyt kysytään laskutusosoitetta, eli siitä ei kannata hämääntyä. Eli tosiaan yksityiskäytöstä ei laskuteta tänä vuonna, mutta nämä osoitteet kysytään sen takia, että ohjelma on toteutettu ennen kuin tämä maksuasetus tuli julki. Eli siinä vaiheessa, kun tämä on tehty tämä rekisteröitymissivu, niin ei vielä tiedetty, että tullaanko tästä perimään maksua vai ei. Sen takia täällä nämä laskutusosoitetiedot on pakollisena. Mutta ei tosiaan tarvitse pelätä, että yksityiskäytön osalta laskua ei tule. Ja lääkärin nimi ja yksilöintitunnus tulee sieltä terhikkirekisteristä ja niitä ei voi täällä Kelaimessa muuttaa. Eli ne on ne tiedot,
tiedot, mitkä Valviralla on. Sähköpostiosoite siellä annetaan kahteen kertaan sen oikean kirjoituksen varmistamiseksi. Ja sitten puhelinnumero tulee antaa muodossa, että siinä on ensin tämä maan suuntanumero, eli +358, ja sitten se varsinainen puhelinnumero ilman etunollaa ja ilman välilyöntejä. Eli tuossa muodossa, mikä tuossa on esitetty. Ja tosiaan yksityiskäytössä tämä laskutusosoite kysytään, vaikka sitä laskua ei lähetetä. Sitten tässä rekisteröitymisen lopuksi pitää hyväksyä, että on tutustunut näihin käyttö- ja toimintaohjeisiin, eli sieltä löytyy linkit niihin, ja sitten ne täytyy hyväksyä täppäämällä, ja sitten allekirjoitetaan tällä allekirjoitusvarmenteella. Eli käytännössä sitten se ohjelma kysyy sitä PIN-2-koodia. Eli jotta tätä Kelan palvelua voi käyttää, niin tässä rekisteröitymisvaiheessa sit edellytetään, että on perehtynyt näihin Kelan ja THL:n tarjoamiin Kelan palvelua ja sähköistä reseptiä koskeviin käyttöohjeisiin ja toimintamalleihin. Eli tosiaan nämä Kelaimen käyttöohjeet löytyy tuolta Kelaimesta ja Kelan sivustolta. Ja sitten sähköisen reseptin kansalliset toimintamallit löytyy tuolta Kantapalvelujen käsikirjasta. Tässä on sitten linkit näissä, jos tämä esitys menee jakoon, niin tästä pääsee sitten, kun aukaisee tästä hyperlinkin, niin pääsee sinne sivulle. Ja koulutusmateriaalia löytyy sitten myös tuolta sähköisen reseptin esittelysivulta ja sähköisen reseptin verkkokoulusta. Eli nämä linkit on sinne www.kanta.fi-sivuille näihin kyseisiin kohtiin. Ja rekisteröityessä käyttäjä hyväksyy sitten nämä Kelain palvelun käyttöehdot. Ja tässä on nyt vielä kuva sit sieltä kantasivuilta, eli mistä on menty sinne www.kanta.fi ammattilaiselle ja Kelain, niin täältä löytyy nämä käyttöehdot ja käyttöönoton ohjeet, käyttöohjeet ja häiriötilanneohjeet. Toimiiko teistä kukaan itsenäisen ammattin harjoittajana? Muutama. Joo. Eli tosiaan Kelain on yksi vaihtoehto, mitä voi käyttää, ja sitten tietysti on näitä kaupallisia sovelluksia myöskin. Eli tässä on sitten pikkasen erilainen se liittymissysteemi, koska tästä täytyy liittyä kantapalveluihin Extranetin kautta. Eli täältä löytyy tarkemmat ohjeet siitä, että miten kantapalveluihin liitytään. Ja jos on aikaisemmin liittynyt reseptipalveluun jollain toisella järjestelmällä, niin sitten siellä Kanta Extranetissa pitää käydä päivittämässä se järjestelmäksi se Kelain. Eli niin kuin tässä nyt näkyy, niin tässä on vähän monivaiheisempi tämä liittyminen kuin mikä oli siinä yksityiskäytössä. Eli alkuun on tämä ihan sama valmistautuminen, että hankitaan ne varmennekortit ja kortinlukijat ja kortinlukijaohjelmistot ja nettiyhteydet ja niin edelleen. Ja seuraava vaihe onkin sitten tehdään hakemus. Eli Kanta Extranetissä käydään tekemässä hakemus sähköisesti, joka tulostetaan ja sitten lähetetään Kelaan. Sitten Kela hyväksyy tämän jälkeen käyttäjäksi ja liittyneeksi, jonka myötä sitten tänne itsenäisten ammatinharjoittajien koodistoon tulee merkintä siitä liittymisestä reseptipalveluun. Ja sen jälkeen voidaan sitten tehdä tämä Kelan rekisteröityminen. Eli valitaan siinä rekisteröintymisvaiheessa sitten, että rekisteröidytään itsenäisen ammatinharjoittajan. Sitä, jos on itsenäisenä ammatinharjoittajana lääkärikeskuksissa, niin jos mä haluan yksityiskäyttöön, niin silloin mun täytyy tehdä se yksityiskäyttöön oleva. Joo, että jos, tätä mä ensin on tein, jos mä oon... Niin, riippuu kummassa niin kun... roolissa sä haluat. Eli jos sä käytät, silloin kun sä oot työssä, sä käytät jotain muuta potilastietojärjestelmää. Niin, kyllä. Ja sit sä haluat tätä käyttää yksityiskäytössä. Kyllä, joo. Silloin sä valitset tosiaan... Täytyy tehdä se toinen. Silloin sä teet sen yksityiskäytön rekisteröitymisen. Kyllä. Eli siinä roolissa rekisteröidytään, missä käytetään tätä palvelua. Sille ei ole niin kuin merkitystä, missä, jos työssään käyttää jotain toista järjestelmää, niin sille ei ole merkitystä. Mutta se, että missä roolissa käyttää Kelainta, niin siinä roolissa rekisteröidytään. Joo, ole hyvä. Ja. Tulee se paketti, niin tulee siinä paketti.
anteeksi, niin sitä, että tuleeko se tulee se paketti, niin tuleeko siellä niin kuin se USB-pääte, jossa on se reikä, johon se kortti laitetaan, niin kuin siis kun se kortti on jo niin kuin itsellä. Tarkoittaako se toi kortin lukija sitä, tai siis se Kelain niin kuin sitä pääasiassa? Siis Kelain on tämä nettisovellus, siitä ei tule mitään. Muuten se mötikkä, mikä sieltä tulee, joo. Niin onko se kortin lukija? Eli siis kortin lukija on esimerkiksi tämän näköinen, näitähän on erinäköisiä. Okay. Ja näitä tosiaan, tämä voi hankkia itse jostain liikkeestä, tai lääkäriliiton kautta, että miten. Niin ja sitten tuo ohjelmisto, se ladataan itse sieltä netistä? Siis Kelain ei tarvitse ladata. Kelain toimii ihan vaan niin, että mennään sinne www.kelain.fi. Joo. Eli se korttilukijaohjelmisto tarvitaan, mikä oli tuossa VRK-esityksessä. Eli tarvitaan tämä kortinlukija, minkä saa joko lääkäriliitosta tai voi hankkia itse käydä ostamassa. Ja sitten tarvitaan se korttilukijaohjelmisto, mistä oli VRK. Eli se pitää ladata koneelle. Ja sitten kun nämä kaikki muut toimenpiteet on tehty, niin sitten se Kelainta ei ladata siis omalle koneelle, vaan se toimii ihan niin, se on nettisovellus. Se ohjelmisto siis ladataan koneelle, sitä ei mitenkään osteta mistään. Kelainta, ei. Ei vaan se korttilukijaohjelmisto. Niin, se oli sieltä VRK-sivuilta. Okay. No sitten vielä toinen kysymys, se PIN 2, onko siis, tarkoittaako se sitä niin kuin kakkoskoodi siinä normaalikortissa, ei siis se peruskoodi, vaan sit se niin kuin toinen, jolla lähetetään reseptit. Joo, kyllä. Okay. Eli PIN 1 on se, mitä käytetään tunnistamiseen. Eli kun se laitetaan, kun kortti laitetaan sisään ja tunnistaudutaan, niin se kysyy sitä okay. tunnistamispiniä, eli PIN 1 ja allekirjoitus tehdään sillä PIN 2. Anteeksi, nyt en kuulu. Onko älypuhelimen käytöstä kokemuksia, kun sit teillä ei ole niinku siihen tukea, joo. Niin minkä verran sitä on ilman tietokonetta, että on älypuhelin käytössä pelkästään? Niin. Onko siinä onnistuttu? No Androidilla se niin kun pitäisi toimia, tai sitä on käytetty, mutta tietysti se näyttöhän on hyvin pieni. Ajaa. Että sit siitä, että miten, kuinka selvästi sen siitä näkee, niin. Niin. Tämä on kehittämisehdotus, kun meikäläisen hommissa pitää aina tehdä niitä kehittämisehdotuksia. Niin kun olen kuunnellut näitä kysymyksiä ja omia ajatuksia kanssa yrittänyt selventää, niin miten tähän teidän koulutuspakettiin, niin passaisiko tuommoinen tiivis terminologian selitys? Ihmisille tuntuu olevan epäselvää, että mikä on Kelain, mikä on kortinlukijaohjelmisto ja kortinlukija esimerkiksi. Ja muutamia muitakin tuli jo tuossa aikaisemman session, että lämpimästi toivoisin ainakin, että sen saa melkein A4-sellekin, jos paperikieltä puhutaan, tai sitten parille slaidille semmoisen ydintermit. Tämä vain ystävällisenä ehdotuksena. Kiitos. Laitetaan muistiin. Joo, kiitos ehdotuksesta. Ihan hyvä ajatus kyllä. Ja. Okei. Täällä sanottiin, että Lääkäriliiton sivuilta löytyy termit kootusti. Täällä on meille silmällä osoitettu, mutta tämä on myös koulutus, että ainakin minä olen sillä vanha aikana, että jos mä näen jonkun hyvän koosteen, niin siitä ja muistijälkin, totta kai mä voin mennä ja käyttää siihen aikaa, käydä kaikilla noilla eri nettisivuilla on hyvä. Tätä koulutustilaisuuksia varten ajattelin tämmöistä koulutuspakettia varten, että keskeiset termit löytyy sieltä nopeasti. Joo, tässä on sitten vielä kuva siitä, että miten se liittymishakemus päästään tekemään. Eli ollaan taas täällä Kanta.fi-sivuilla ja Kelain osiossa, niin täältä löytyy sitten linkki tänne Kanta-extranettiin. Ja sitten tästä liittymishakemuksesta vielä, eli siellä on tosiaan hallinnollisia ja teknisiä tietoja. Täältä löytyy sitten linkki sinne täyttöohjeeseen myös. Ja liityntäpisteen tiedot tulee siihen hakemukselle automaattisesti, kun on Kelain valittu järjestelmäksi. Ja tosiaan täytetään tämä hakemus siellä Kanta Extranetissä ja sitten se tulostetaan ja allekirjoitetaan. Ja Extranetin kirjaudutaan katso-tunnuksella. Ja tässä on sitten vielä osoite, että mihin tämä allekirjoitettu hakemus postitetaan. Ja hakemus otetaan Kelassa käsittelyyn vasta, kun se tulee
postitse se allekirjoitettu kappale. Ja tämä liittymishakemus on samalla sitoumus kantapalvelun ehtojen noudattamisesta. Eli sitten allekirjoituksellaan hakija sitoutuu kantapalvelujen yleisiin toimitusehtoihin ja sitten reseptipalvelun palvelukuvaukseen. Ja tähän on sitten myöskin linkit niihin. Ja sitten kun Kela on hyväksynyt tämän liittymishakemuksen, niin siitä tulee tiedot sitten siihen ilmoitettuun sähköpostiosoitteeseen. Ja sitten Kela välittää ne tiedot myös tänne THL:n kansalliseen koodistopalveluun. Ja sitten sieltä koodistosta tarkistetaan ne omat tiedot. Eli tässä näkyy nyt tuosta äskeisestä linkistä pääsee tuonne koodistopalveluun. Ja täältä haetaan sitten joko nimellä tai sitten voi hakea Y-tunnuksella myös tietoa. Ja tänne tulee sitten tämmöinen, että liittynyt e-reseptiin päivämäärä, kun se liittymishakemus on hyväksytty. Ja siinä vaiheessa, kun tuo liittymispäivä on tuolla näkyvissä, niin sitten voi tehdä sen rekisteröitymisen sinne Kelaimeen ihan samalla tavalla kuin äsken tuossa oli sen yksityiskäytön osalta. Eli sitten vaan valitaan se itsenäinen ammatinharjoittaja liittymistyypiksi. Ja potilasohjeeseen, mikä annetaan potilaalle siinä lääkkeen määräämisen yhteydessä, niin siihen tulostuu terveydenhuollon palveluantajan tiedot. Ja silloin, kun näitä reseptejä kirjoitetaan itsenäisenä ammatinharjoittajana, niin voi laittaa katuosoitteeksi yksityinen. Eli ei tarvitse sitten vaikka omaa kotiosoitetta antaa. Postinumero ja postitoimipaikka pitää kuitenkin antaa. Eli tässä näkyy nyt tämä rekisteröitymisnäyttö. Eli toisin sanoen, jos on tehnyt siellä Kanta-Extranetissä sen liittymishakemuksen itsenäisenä ammatinharjoittajana, niin sitten tänne tulee näkyviin tämä rivi ja valitaan se. Ja sitten tänne kirjataan nämä tiedot. Ja tosiaan tämän osoitteen voi laittaa tuohon lähiosoitteen kohtaan, kirjoittaa sen yksityinen. Ja sitten täällä ihan samalla tavalla kuitataan nämä, että on tutustuttu käyttö- ja toimintaohjeisiin ja allekirjoitetaan sillä allekirjoitustunnusluvulla. Ja Kela on reseptikeskuksen rekisterinpitäjä. Ja potilaalla on oikeus saada tiedot siitä, että ketkä on käsitelleet hänen reseptikeskuksessa olevia tietojaan. Ja nämä lokitiedot potilas näkee sieltä Omakanta-palvelun kautta. Eli sinne tulee sitten myös näkyviin se, että jos Kelaimen kautta on haettu potilaan reseptit. Ja sitten Kelain-palvelussa tiedot kerätään käyttölokiin, missä sitten tämä Kelain-käyttäjä on tämä käyttölokin rekisterinpitäjä, eli miten kyseinen käyttäjä on käyttänyt Kelainta. Ja Kelain-sivulta löytyy sitten mallipohja tämmöiseen rekisteriselosteeseen, kun toimii rekisterinpitäjän. Ja Kelain-palvelukäyttäjä vastaa sitten omalta osaltaan siitä tietojen käytön lainmukaisuudesta. Sitten oli tästä kantatuesta, mistä tuossa hetki sitten kysyttiinkin. Eli tosiaan Kelalla on keskitetty tukipiste, missä jokainen yhteydenotto kirjataan ja luokitellaan ja ohjataan tarvittaessa edelleen eteenpäin ratkaistavaksi. Ja yleisesti tuo ratkaisukykyyhteydenoton yhteydessä on noin 80%. Ja palveluaika on arkisin kello 7-17 ja häiriöilmoituksia otetaan vastaan 24/7. Eli sitten muuna kuin kello 7 ja 17 välillä, niin aikana reagoidaan vain tällaisiin laajavaikutteisiin häiriöihin. Puhe. Joo, tuossa tulee kohta ne tiedot. Ja potilas- ja henkilötietoja ei lähtökohtaisesti käsitellä häiriön selvityksessä. Ja tämän erityispiirteet tämän tuen kannalta, niin koska tätä käytetään henkilökohtaisilta laitteilta, niin silloin se laite- ja ohjelmistoskaala on laaja ja sitä kautta haasteellinen tukea. Eli niiden omien laitteiden päivitystä ja ohjelmistojen ajantasaisuus on tärkeässä roolissa tässä. Ja lähituki näille omille laitteille niin pitää hoitaa itse, että Kela ei voi niiden käyttöä tukea. Ja toimikorttiin liittyvät asiat on VRK-ohjeistuksessa, eli nämä kortin sulkemiset, tunnistamisvirheet ynnä muut.
Ja tosiaan laajoihin häiriötilanteisiin reagoidaan 24/7. Ja sitten usein, jos nämä häiriöt vaikuttavat toisiinsa, että esimerkiksi jos reseptikeskuksessa on häiriö, niin sitten se saattaa estää myös kelaimen käytön. Jos reseptikeskus ei toimi, niin näin tietysti sitten on. Ja häiriö- ja poikkeustilanneohjeet löytyy tuolta kanta.fi-sivulta. Ja viestinnän ensisijainen kanava on tuolla kanta.fi, eli siellä sitten ilmoitetaan näistä laajoista häiriöistä. Ja Kelain palvelun etusivulle tulee myös sitten tietoa, jos on laajamittainen häiriötilanne päällä. Sitten, joo, ole hyvä. Joo, eli kysyttiin erityislupa lääkkeiden määräämistä, eli tosiaan se ei poikkea kelaimessa mitenkään muistakaan potilastietoja. No mitäs se nyt muuten sitten, kun mä meinaan sitä, että, se ei näe, että kun siihen pitäisi kumminkin ainakin vielä pari viikkoa sitten, niin siis siinä systeemissä, mitä minä käytän, niin siihen pitää kumminkin laittaa se paperinen osuus myös, niin onko se edelleen jatkossa näin vai tuleeko se kokonaan niin kuin sähköiseksi jossain vaiheessa? Joo. Eli siis erityislupa valmisteisiin liittyy se, että niihin pitää hakea Fimealta se erityislupa. Ja se Fimean prosessi ei ole vielä sähköinen. Eli Fimean pitää se erityislupahakemus toimittaa paperilla. Ja tämän vuoksi myöskin ne reseptit laaditaan edelleen paperilla. Eli kun vaikka siellä on se e-reseptin mahdollisuus, niin se aina kumminkin printataan, se, vaikka se kirjoitetaan sinne pohjalle. Joo, siis toistaiseksi erityislupavalmisteita ei määrätä sähköisellä lääkemääräyksellä. Okei. Okay, no sitten siinä vaiheessa, kun se Fimean prosessi sähköistyy, niin sitten siinä vaiheessa on tarkoitus myöskin niin, että ne lääkemääräyksetkin laaditaan suoraan sähköisenä. Sitten mä kysyin tuosta rekisteri tai siitä selonteosta vielä, niin miten se sitten tapahtuu? No siitä on tuolla tarkemmat ohjeet. Eli siis, että jos toimii itsenäisenä ammattiharjoittajana, niin silloinhan toimii niin kuin... Mutta jos on siis ihan yksityisenä se selonteko? Niin. Siis, että jos kirjoittaa nyt muutamalle niin kuin vaikka kuukaudessa niitä reseptejä, niin miten se tapahtuu sitten se selonteko siitä? Lähetetäänkö siitä joku selvitys jonnekin? No siis periaatteessahan, että jos esimerkiksi potilas katsoo, että hänen tietojaan on katsottu lainvastaisesti, niin hänhän voi tietysti sit kysyä sitä, että miksi niitä tietoja on katsottu. Ei, mutta mä meinaan, onko se joku semmoinen... Se rekisteri, pitääkö niin, itse tehdä eli, niin kuin joku rekisteri, että kelle on määrännyt, tai niin kuin siis joku muukin rekisteri kuin se oma niin kuin vaikka paperinen. Niin. Et miten se, niin niin. Kuin. No siis tämä liittyy nyt siihen, että tavallaan, että käyttäjä on sen oman niiden Kelain logitietojensa rekisterin pitäjä, että niistä voidaan katsoa kohta ne tuossa demossa ne Kelain logitiedot, mutta että Kela on reseptikeskuksen tietojen rekisterin pitäjä, ja sitten, että jos potilas kysyy niiden niin kuin käyttöjen osalta, niin se tapahtuu Kelasta. Sitten tietysti, jos tulee jotain selventäviä kysymyksiä, että miksi on katsottu näitä tietoja, niin sitten niistä voi tulla selvityspyyntöjä. Joo, eli tosiaan oli näitä ongelmatilanteita, eli tietoliikenneongelmissa kannattaa sitten varmistaa, että liittyykö tämä ongelma kelaimeen vai mahdollisesti muihinkin nettisivuihin. Ja jos liittyy muihinkin, niin sitten oma operaattori on se yhteyspiste. Sitten jos selaimeen liittyy ongelmia, niin sitten kannattaa varmistaa se, että on käytössä tämmöinen tuettu selain ja sitten päivittää tarvittaessa se selain, jos siitä on vanha versio. Kortinlukijaan liittyen niin kannattaa tarkistaa, että kortinlukija on kytkettynä ja vaihtaa tarvittaessa sitä USP-porttia. Ja sitten tämän kortinlukijan toimivuuden voi tuolla eVertti-palvelussa myös testata. Ja sitten oli tosiaan nämä kantapalveluiden laajat häiriöt, niin sitä viestintää voi sitten seurata tuolta kanta.fi-sivuilta. Ja tässä on nyt sitten nämä tukitiedot. Eli tosiaan tämä tukipalvelu on tekninen tuki, että kanta.fi. Ja tuossa löytyy puhelinnumero, mihin voi sitten olla yhteydessä. Jos on liittymiseen, kantapalveluun liittymiseen liittyvä asia, niin sitten se on tuo kanta.fi.
Ja sitten THL vastaa näistä terveydenhuollon toiminta- ja liittymismalleista ja koodistoista, eli sitten siinä on vielä THL:n sähköpostiosoite näiden osalta.